Tervehdys. Nyt kun Ukrainassa on sodittu runsaat 3 viikkoa, niin voi kai jo viimeistään todeta, että ei sitten tullut mitään 6 päivän sotaa eikä varsinkaan erikoisoperaatiota. Tässä keskiviikkona Haagin kansainvälinen tuomioistuin määräsi Venäjän keskeyttämään hyökkäyksensä Ukrainassa sillä perusteella, että se on väärin perustein aloitettu tekosyyllä, sillä tuomioistuimen mukaan Itä-Ukrainassa ei ole ollut käynnissä minkään valtakunnan kansanmurhaa. No nyt sitten tietysti voi kysyä, että mitä merkitystä tällä määräyksellä on. Ainakin se, että nyt sitten jokainen Venäjän rivisotilaskin tietää, kuten alikersantti Lahtinen, että tästä eteenpäin ollaan rosvoretkellä, että tähän sitten loppu meitin oikeudet, että tiedätte. Täällä kotomaassa Venäjän kampanja Suomen saamiseksi Naton jäseneksi etenee semmoisella vauhdilla, että voi hyvinkin olla, että tsuhna on jo juhannuksena Natossa. Vauhti on semmoista, että tällä menolla Putin kahmii kaikki markkinointipalkinnot syksyn gaala-illoissa. Mutta sitä sopii tietysti hiukan ihmetellä, että jotkut Nato-jäsenyyden vanhat kannattajat ilkkuvat nyt niille, jotka ovat hiukan tarkistaneet kantaansa tai ovat tarkistamassa kantaansa ja tulossa Nato-jäsenyyden kannalle. Nimittäin yleensä kai politiikassa on iloittu siitä, että jotkut tulevat samalle kannalle, eikä vahingon iloittu. No keskustassa eduskunnan puhemies Matti Vanhanen on todennut, että Nato-päätös on suurempi kuin EU-päätös. En kyllä muistanutkaan, että EU-jäsenyys oli keskustalle niinkin helppo nakki. Joku katsoja oli kuulemma ärsyyntynyt siitä, että tässä viikolla Yleisradion A-studiossa oli ollut keskustelijana joku sellainen, joka oli ollut tämän katsojan kanssa eri mieltä. No, itseäkin niihin ärsytti, kun meidän jalkapallon treenimatsissa viime lauantaina joku oli hommannut vastustajan, nimittäin varmaan olisi pärjätty paljon paremmin ilman minkäänlaista vastusta. Mistä tietää, että Venäjä on sekaisin? No, ainakin siitä, että tämä Putinin puudeli, eli kansainvälisen jääkiekkoliiton entinen puheenjohtaja, sveitsiläinen hammaslääkäri René Fasel, on palkattu konsultoimaan ja kehittämään jääkiekkoliiga KHL:ää. Kehittämistähän se varmaan tarviikin juuri nyt, kun yksikään länsimaan joukkue ei varmaan seuraavaan 100 vuoteen aio tai tule KHL:ssä pelaamaan. Ikurissa on kysytty, että pitäisikö muuttuneen maailmantilanteen vuoksi Popedankin vaihtaa nimensä. Ikurista kerrotaan, että Popeda on ollut ja tulee aina olemaan vallassa paljon pitempään kuin tämä nykyinen heppu Kremlissä, joten se siitä nimenvaihdoksesta. Ja lopuksi yhdessä ja erikseen varjelen noita Kremlin herroja, etteivät ne enää toista kertaa upota tankkejaan Ukrainan peltoon. Aamen.